Tutin autolla rinteeseen. Autossa on noin 7,6 litrainen V8 moottori. Ja hienosti loikkaa tuonne, ei saa enää kaasulla oikaistua, joten tullaan sitten tuon sivustaan katselin yrittäjän reilusti tuonne montun pohjalle, niin nyt on jälleen taas sitten pelastushenkilökunnalla pienet päivän ravit tiedossa ja menevät katsomaan sinne, että onko siellä isosuurilla kaikki hyvin. Jotta tämäkin tapahtuma voisi järjestää, on pakko kiittää seuraavia yhteistyökumppaneita. Hotelli Rantasipeä, Sveitsin laskettelukeskusta, lentokenttä, Hyvinkään Pontevaarylta, Hyvinkään kaupunkia, jäähallia ja näitä reilua sataa vapaaehtoista, jotka mahdollistavat tämän tapahtuman sujuvan läpi viemisen. Kesti se 2 minuuttia. Ja yleensä muistutetaan, kun teillä on siellä kuitenkin niitä omia eväitä, ottakaa myöskin ne roskat mukaan tai laittakaa paikalle tuotuun jätesäkkeihin kautta roskat.